Minä olen Timo Kananen ja olen kotoisin täältä Kajaanista ja toiminut yritysmaailmassa ympäri Suomen ja vähän tuolla ulkomaillakin vaativissa tehtävissä. Ja olen pienen yritysten kanssa ollut hyvin paljon tekemisissä. Ja mitä minä voisin antaa omasta osaamisesta, niin on yrityksen perustamiseen liittyvät asiat, asiakassuhteiden hoitoon liittyvät kysymykset ja sitten se verkosto, joka minulla on laaja kotimaassa ja ulkomailla. Kielitaito on suhteellisen hyvää, eli Suomen lisäksi englanti, ruotsi ja venäjä. Ja yhteistyöverkoston kautta voidaan tiedustella esimerkiksi alkavan yrityksen ideoita, miten ja millä tavalla niitä voidaan viedä eteenpäin. Liiketoiminnan suunnitteluhan on aloittavalla yrityksellä kaikista tärkein asia ja jo alkuvaiheessa yritysidean eteenpäin vieminen liiketoiminnan suunnittelun osalta on yksi keskeisempiä asioita. Mikään asia ei ole sellainen, mitä ei voida viedä eteenpäin, ja siinä onkin tämmöinen mentorin ja yrittäjän idean eteenpäin vieminen kaikista tärkeimpiä. Voi sanoa, että asioita numero 1. Se yhteistyö, jonka haluan tarjota sinulle, on keskustelu, liiketoiminnan suunnittelu, rahoituksen hakeminen ja varmistaminen sekä mahdollisten markkinoiden tutkiminen. Olen sinun kaverinasi ja ystävänäsi koko projektin ajan ja hyvin paljon minulla on semmoisia yrityskontakteja, jotka soittelevat hyvin pitkälti jopa 5, 10 ja 20 vuoden takaisista asioista. Ja olen kiinnostunut siitä, että sinä juuri pärjäät ideassasi. Idea kypsyy tietyn ajan ja sille pitää olla aikaa, ja sen ajan lisäksi tarvitset tietysti erilaisia neuvoja ja apuja. On parempi kuitenkin käydä niitä asioita läpi henkilökohtaisesti juttelemalla ja kysymällä, ja kokeneempi mentori voi tarjota nämä sinulle. Ja tämä palvelu on sinulle ilmaista, ja itse aina toivon, että kaikki yritysideat menevät oikeille raiteille jo alusta asti. On turha arkkailla asioita, vaan on parempi, että viet niitä määrätietoisesti eteenpäin jo alusta asti ja saat kysymykseesi oikeat vastaukset. Minun kokemukseni rahoitusmaailmasta, vakuutusmaailmasta, hallinnosta ja yrittäjien perustamisesta on todella vahva, ja haluan kantaa omalta osaltani korteni kekoon niin, että sinäkin onnistut. Lykkyä tytär.